Mun on pakko avautua teille nyt yhdestä jutusta. Tänään mä koin aika suuren semmosen niinku pettymyksen ja mä mietin, että milloin mä oon kokenut ylipäätään niinku elämässä suuria pettymyksiä. No esimerkiksi lapsena, kun mä halusin koiran tosi paljon. Sitten mä olin mankunut sitä vaikka kuinka monta kuukautta ja no lopulta mä sain koiran ja se oli semmonen ihana pieni kettuterrieri. Mä annoin sille nimeksi Takku ja se oli maailman söpöin. Ja sit se oli ollut meillä ehkä niinku joku kuukauden, ehkä ei edes sitä, kun ilmeni, että Silja, mun pikkusisko, niin että se oli allerginen sille. Ja sitten meidän piti luopua siitä koirasta. No se on jäänyt mulle mieleen nyt semmosena niinku jotenkin tosi suurena pettymyksenä. Ja no onhan niitä ollut siis muitakin. Niinku, totta kai just rakkaussurut on ehkä semmosia, mitkä on niinku, menee sitten yli jostain lemmikeistäkin, mutta lemmikkien niinku, nekin pettymykset on kyllä oikeita ja tosi suuria. Miten niistä pääsee yli, niin mä oon miettinyt, että mua ainakin ottaa musiikki. Se, että kuuntelee biisejä, kuuntelee jotain niin kuin voimaanottavia biisejä. Mä oon kuunnellut esimerkiksi semmoista ikivanhaa Destiny's Childin biisiä kuin Survivor. Se on mun voimabiisi. Jotkut semmoset niin kuin itkuballaaditkin, nekin on usein tosi hyviä, että voi vaan niin kuin, itkeä mukana. Tai että sekin on niin kuin tosi silleen puhdistavaa, että joskus voi kunnolla bollottaa. Ja sitten mä teen joogaa. Ja yksi semmonen, minkä mä oon huomannut, että mikä on tosi tärkeää, mikä auttaa niin kuin melkein missä tahansa tilanteessa, mutta varsinkin just suruissa ja pettymyksissä, niin on ystävät. Että on joku, joka jaksaa kuunnella ja jolle voi puhua. Ja tietenkin se pitää olla vastavuorosta, että myös itse sitten kuuntelee ystävää, kun silloin hätä. Joo. Onko teillä jotain hyviä vinkkejä, että miten pääsee pettymyksistä yli?